Meillä Pohjolan perukoilla ruoan eteen on aina tehty töitä. On lähdetty vaikka merta edemmäs kalaan. Ja oli ruoho meillä vihreää tai ei, ruokapöydissämme on aina ollut värejä. Koska meille muu maa on mustikka, mango ja mandariini, emme ole pelänneet tuoda maailman makuja kotiimme. Me Haugengruppenilla haluamme rikastuttaa pohjoismaista ruokakulttuuria. Tiedämme, mikä on parasta maailmalla juuri nyt, ja haluamme tuoda sen huomenna sinunkin keittiöösi. Arkeen ja juhlaan jo vuodesta 1916. Käynnistimme Tex-Mex-vallankumouksen. Paljastimme aasialaisten keittiöiden salaisuudet. Ja opetimme, mistä on kunnon kotibarbecue tehty. Laatu ja vastuullisuus edellä sitoudumme kumppaneihimme. Meillä Pohjolassa ystävyydet ovat elinikäisiä. Haugengruppen. Makumatkailu avartaa.